Me ostettiin äitin kanssa tuossa viikonloppuherkut äsken. Ja löytyi proteiinipatukka. Gluteeniton proteiinipatukka. Joka on siis marsmaussa. Ja mä en ole siis maistanut sitä mars-suklaapatukkaa ollenkaan. Ja mä oon halunnut maistaa proteiinipatukkaa. Ihan vaan niin kuin mielenkiinnosta, että miltä se maistuu. Ja kerran olen maistanut jotain proteiinipatukkaa silloin, kun mulla ei ollut vielä gluteeniton ruokavalio. Niin se ei ollut kauhean hyvää, mutta kun näin tämän, niin ehdottomasti halusin maistaa tätä. Avataan tämä. Katsotaan, miltä tämä maistuu. Toivottavasti on hyvää. Noniin. Katsotaan. Maistuu aika paljon latelta. Mä uskon, että tavallinen mars olisi parempaa. Tää on aika tällainen lattemainen ja jauhosen olonen. 2/5 tulee arvosanaksi tälle.